Moni meistä nimittäin rakastaa legoilla rakentelua. Niin myös hämeenlinnalainen Mika Karttunen, joka päätti rakentaa itselleen kokonaisen legokaupungin. Mika, tämä on jättimäinen legokaupunki, jossa on myös pala Hämeenlinnaa. Kuinka kauan tämän kokonaisuuden rakentamiseen kului lopulta aikaa? Kyllä siihen toistakymmentä vuotta on mennyt ja valmishan se ei ole vieläkään. Työtunteja tähän on kulunut varmasti paljon, mutta osaatko arvioida, että kuinka paljon palikoita tähän on käytetty? Joo, kyllä paras arvio on se 200 000 osaa, mutta se voi heittää parilla kymmenellä tuhannella johonkin suuntaan. Ja koska tosiaan tässä on tunnistettavia yksityiskohtia myös kaupungin katukuvasta, niin varmasti oman aikansa otti jo pelkästään sopivan palikan löytyminen. Joo, se vaatii sen, että tietää ja tuntee ne legon osat ja värit ja sitä kautta se löytyy sieltä sitten. No minkälaisena lego-arkkitehtinä pidät oikein itseäsi? No kyllä varmaan siitä on kysymys, että niitä lapsuuden unelmia tässä eletään. Varmaan aika moni mun ikäinen poika silloin pienenä haaveili lego-suunnittelija urasta ja sillä tiellä ollaan. Sehän on pakko tuommoinen lapsena aloittaa, koska ei saa valmiiksi 20 vuotta. Ja mikä nuorena oppii ja niin edelleen, sen vanhana sitten taitaa.